Kipu on rehellisin tunnetila, mitä löytyy. Sitä tulee olemaan paljon vielä. Tervetuloa taas Test Dragsin pariin, ja tänään me olemme reissun päällä. Ja nyt mä näytän teille, missä me ollaan. Ketkä arvaa, missä me ollaan? Ketkä arvaa? Kattokaa, mä näytän teille, missä me ollaan. Me ollaan... Kelee mitä haju. me tultiin tapaamaan Toni Hakalaa, eli Garobaba on kaupungin nimi. Tämä on surfikaupunki, tämä on kaikkein siistiä, mutta nyt on tietenkin paskassa heti aamusta. Mutta ei se mitään, me mennään tappelemaan heti aamusta. Eli vähän kamppailulaja ja tultiin tänne harjoittelemaan ja katsoa, jos vähän niistä kerkeen innostuu. Meillä on tunnin päässä lähtö, niin me väsätään aamupala tuossa ekaksi. Tuossa on joku tommonen yleinen keittiö. Tässä ei ollut jostain syystä aamupalaa tää hotellissa, tämä motelli, mikä tää onkaan. Viimeksi oli aamupala. Mut nyt ei oo, en tiedä miksi. Niin me käydään tuossa väsäämässä aamupalat. Ja sit lähdetään Toni tapaamaan. En oikein tiedä mitä tapahtuu, että Toni sanoo hammassuojat, niin ne varmaan laittaa mut tappelee jotain vastaan ja sanoo, että näytä mitä osaat, en tiedä. Mutta aletaan vähän harjoittelemaan kamppailulajeja. Ja katsotaan, jos näistä jotain innostusta tulee. Mielenkiintoista tässä on se, että on kiva aina oppia jotain uutta. Eikä aina uuden oppiminen kivaa. Mä tykkään treenaa ja urheilla, mä tykkään piiputtaa mun kehon liikuntamuodossa, mikä se ikinä onkaan. Niin se on kivaa. Jännää tulee olemaan se, että miten mä pystyn yhdistämään salitreenit ja kamppailutreenit yhteen. Että mikä se suhde on aamuisin, teekö mä sitten kamppailua ja nyrkkeilyyhteen ja mäs. Ja onko sitten iltapäivisin sitten salitreeni tai illasta salitreeni. Niin kuin, että se kamppailujuttu toimii myös kivana omana kardionaan, että ei tarvitse enää pitää cross-trainerin veivaa, vaan sitten varjonyrkkeily TMS. Mutta varmasti selvii enemmän. Varmasti selvii enemmän, jos vaan seurata näitä vlogeja, että mitä tulee tapahtumaan. Vai jääkö tämä kamppailujuttu vain muutamaan kertaan. Että nyt on tästä kilpakehän rakennuksesta vähän niin kuin luovuttu, steroideista luovuttu ja tälle, että mitähän tässä nyt on mennyt 6 viikkoa varmaan. Milloin Elmossa tulit? 4 viikkoa sitten. Ja about sellainen niin kuin viikko sitä ennen. Mä luopin. No jo 5 viikkoa sitten. Ja siihen nyt ei ole hirveän monta areenia sen jälkeen tullut tehty. Että on ollut työkiireitä ja erittäin pahoja avioliitto-ongelmia sun muita. Niin Mutta tästä se lähtee taas. Että kroppa on tavallaan saanut kyllä kivasti lepiä. Yhden jännän jutun mä oon havainnut, nyt kun mä menetän tosi iso määrä lihasmassaa, niin kaikki sellaisia loukkaantumisia, joita mulla oli tapahtunut bodausuran aikana, niin kun mulla on oikeassa olkapäässä joku pieni ongelma, mulla on perseessä oikea puolella piriformiksessa jotain pientä repemää joskus tapahtunut vasta gluteus mediuksesta, jossa on joku loukkaantuminen, että mulla sattuu koko ajan nyt perseeseen ja olkapäähän, että on vähän sama, että mä en tiennyt, että nää loukkaantumiset alkaa häiritä enemmän, jos sä menetät sitä lihasmassaa, joka supporttaa varmaan, että kantaa sitä olkapäätä. Jos joku kiertää tai joku vähän ottanut osumaa, niin nyt kun siellä on vähemmän lihasmassaa, joka kantaa sitä, niin ne huutaa hooseana, hei tänne sattuu. Tällässä mulle ei ikinä ilmoitettu. Luultavasti joudun käydä vähän fysioterapeutin vähän vahvistaa tuota olkapäätä, että se lähtee kuntoon ja ehkä joudun katsoa, onko tuolla perseessä jotain jumia vai mikä sen saatana kivun mulla aiheuttaa, mutta vähän vittumasta. Mutta voi olla kans, että kun lähdetään vähän nyrkkeelle ja tekee uusia liikkeitä, niin sieltä vahvistuu ja who knows, katsotaan miten tapahtuu. Mutta tällainen vaan niin kuin ilmoitus tähän alkuun, eli jos mun olkapää hajoaa totaalisesti, niin se oli jotain ennen rikki. Ja jos mun olkapää vahvistuu, niin tää auttoi siihen. Et vähän semmoinen niin kuin base lukema tähän vaan ilmoittaa teille, että miten mun keho voi tällä hetkellä. Mutta me lähdetään Elmon kanssa käydä saamaan hakemaan aluksi meidän aamupala. Vehkeet, täällä on aika
läävä vähän. Me tultiin aika myöhään illasta tänne, mutta meillä on kananmunia, meillä on leipää, meillä on hilloa, meillä on mehua. Laitaks nää tähän, jos mä otan muovipussiin mukaan? Joo. Welcome to my cribs. Molemmilla yhdet mehut nyt. Tää on joku yhteinen mehu sitten varmaan tai jotain. On tää kyllä kotosa huone sille. Siisti motelli. Ihan kiva. Jotain sä kyllä ääntelit yöllä. Joo, se on ihan tavallista. Joo, Elmo vähän varoitteli, että se saattaisi vähän päästä outoja ääniä, kun se nukkuu. Niin mä sanoin, joo, mutta sitten jossain vaiheessa, kun se nukutti, niin mä vaan kuulin jotain ja mä vaattelin, no, kai silloin kaikki jää hyvin. On, vaikka ei välttämättä kuulosta, että saattaa höpissä. Se on ihme juttu. Ei se mitään. Mun pikkusisko oli tapana huutaa öisin. Ja se oli ihan tällaista silleen, outoa, kun itse pelasi jotain vovia joskus yöllä ja herää se, että sisku vittu huutaa. Me tehdään nakki, kalkkuna, juusto, munakas ja hilloleipää ja mehua. Sillä jaksaa tehdä, mutta meidän pitää mennä nyt jo tekemään, koska tunnin päästä mua lyödään jo mahaan, niin se on varmaan hyvä, että nää kerkis vähän imeytyy. Ota vaan kamat mukaan, eipä tässä kukaan näitä pölli. Yes. No niin Toni, jatkolla tämmönen kamppailusali täällä. Miten oot päätynyt tänne tämmöiseen meininkiin? Sanotaanko ne, että tarina aika pitkä. Ketkä on kattonut Timon podcasteja, niin varmaan on jo tietoisiakin. Mä oon 2018 pääsin täältä vankilasta pois. Samalla reissulla ollaan vielä. Lähdin Suomesta 2004 pois. Kävin Suomessa 2006 nopeasti siinä välissä, en ole sen jälkeen Suomeen palannut ja samalla reissulla ollaan ja ehdollista olisi vielä ensi vuoden huhtikuuhun asti mun mielestä jäljellä. Ja tässä henkeni pitimiksi tämmöistä pikku puuhastelua täällä näin salilla on nyrkkeilyä, potkunyrkkeilyä, MMAta, lukkopaini, judo, jujutsu, funktionaalista urheilua, vähän painoa, vähän movementtia, vähän kaikkea pientä. Ja sitten on sosiaaliprojekti tässä mukana, missä on, tässä meillä on ylhäällä huoneisto, missä asuu urheilijoita, mitkä on tullut eri kaupungeista tänne sitten asuu ja treenaamaan ja kenen uraa me tässä pikkuhiljaa laitetaan pystyyn ja siinähän se meneekin. Mutta tosiaan niin sosiaali-inklusaatiota ja uudelleen sosiaalistamista niin sanotusti. Terapiaa ja vähän töitä. Monipuolista. Onko tullut kuinka paljon suomalaisia vastaan täällä? Onko käynyt? Suomalaisia ei ole, on tuttu jo käynyt täällä. Muutamia suomalaisia on tulossa käymään. Tunnettuja ja vähemmän tunnettuja. Mutta ei siitä nyt tällä hetkellä sen enempää, mutta Brasiliassa ei suomalaisia silleen ole mitenkään samalla tavalla kuin esimerkiksi jossain Thaimaassa tai Espanjassa, että onhan tänne vähän matkaakin, mutta ei ole tullut silleen yhtäkkiä eteen. Kyllä. Onko mitään hinkua takaisin niin kuin Suomeen päin? Ikävää tai? No perhettä ja ystäviä tietenkin on vähän ikävä tolleen, mutta ne melkein mieluummin tulee täällä sitten käymään, että itse mä lähdin Suomesta monenkin syyn takia joskus aikoinaan, mutta kyllä se kylmä ja pimeys oli yksi päällimmäisistä. Joo, syö ihmistä. Melankolia ja tommonen, miten mä sanoisin, värejä on aika vähän. Täällä jos katsoo ikkunasta ulos, niin vihreän sävyäkin löytyy varmaan monta tuhatta tosta noin. Et luonto ja tämmöinen positiivinen ruumiin kulttuuri, mihin kuuluu myös sitten, ja tää on hyvin rikas maa monipuolisesti, että rikas keittiö, rikas kulttuuriltaan, musiikiltaan, paljon erilaisia uskontoja, spirituaalisuutta, luonnonlääkkeitä, urheilua, ja sitten sanotaan, että se missä on niinku grillikekkereitä ja tappelemista ja hiekkarantoja ja lämmin ilma, niin aina, sieltä mut aina löytää.
Miten jos katsojat saa sinun yhteyttä, jos kiinnostaa nuo valmennushommat tai tulla tänne tappelemaan? Joo, mulla on Instassani löytyy Fight Center Garopaba tai sitten Coach Sigma ja Sigma Mundo. On kolme eri instaa. Mä oon tän salin omistaja ja sitten mä oon Korintiaksella nyt kolmatta vuotta vuoden sopimuksella tällä hetkellä töissä. Tein online-valmennuksia ympäri maailmaa. Mulla on Thaimaasta Eurooppaa ja Suomeen asti eri kansallisuuksia tällä hetkellä valmennettavana. Mä en ota isoja määriä ihmisiä ikinä niin kuin noihin online-valmennuksiin just sen takia, koska ne vie aikaa ja sitten mä en tee tätä hommaa rahan takia. Et jos mä haluaisin rahaa niin sanotusti, jos mä haluaisin rikkaaksi ryhtyä, niin mä tekisin jotain ihan muuta. Että sanotaan, että niin pitkään kun mä saan tän tuntuu leikiltä, niin tää riittää. Mutta että totta kai leivän päälle on kiva saada jotain muutakin kuin pelkkää pyhää henkeä. Ja nautit tekemisestä. Joo, sitä ei tässä niinku, tässä menee 6-8 tuntia joka päivä niistä kattoo niinku, että oho, ei tässäks tää jo oli. Että kyllä mä muistan, kun mä olin joskus jossain Metalliverse täällä duunissa leikkaamassa vähän ostoskärry kulmia ja hitsailemassa menee ja tekee kaikkea muuta rehellistä ja irrehellistä, niin oli se fiilis vähän erilainen kumminkin, että ei oikein. Päivä saattoi kestää vähän pidempään niin sanotusti, tavalla tai toisella. Kyllä, kyllä. Sieltä löytää. Better by Day on jatkuva ryhmävalmennus, jossa me joka päivä haastetaan itsemme tekemään jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Better by Days me siis harjoitetaan meidän kehoa joka päivä. Toisina päivinä me treenataan kovaa kuormilla kuntosalilla, jolla me kasvataan lihasmassaa, nostetaan voimatasoja, aktivoidaan meidän kehon aineenvaihduntaa, jota kautta me myös poltetaan rasvaa. Kun taas toisina päivinä me saadaan tehdä pieni kardioharjoite vaan aamulla tai iltapäivällä tai sinulle sopivaan aikaan. Ja toisina päivinä me vaan mobilisoidaan, venyttelemään meidän keho auki ja palautetaan ja valmistetaan meidän keho seuraavia treenejä varten. Eli Better by Daysa. Joka päivä mä teen sulle treenin. Mä annan sulle ohjeet, mitä sinun kuuluu tehdä. Jotta sä voit keskittyä vain ammattilaisen ohjeiden noudattamiseen, joiden avulla saat itsellesi lihaksikkaamman, vahvemman sekä paremmin voivan kehon. Better by Day on appikaupasta ladattava sovellus. Siinä on 3 päivän täysin ilman kokeilu, että sä voit hyppää täysin ilmaiseksi mukaan 3 päiväksi kokeilla näitä treenejä. Se ei sitouta sua mihinkään, sä voit cancelaa sen sun sopimuksen saman tien sen 3 päivän kokeilun jälkeen. Tuut mukaan, katsot miltä nuo treenit maistuu. Jos sä tykkäät niistä treeneistä ja huomaat, että hei, tää on makea juttu, mä fiilaan tätä, mä saan haastaa itseni, niin sit se maksaa sulle vain euron päivässä. Euron päivässä. Jos sä et ole valmis laittamaan euroa päivässä sun oman hyvinvoinnin eteen, niin siinä vaiheessa mä suosittelen, että kannattaa melkein vaan saman tien luovuttaa. Eli kun sun oma terveys, oma hyvinvointi ole 1 euron arvoinen päivässä, niin sit mä en tiedä, mitä mä sulle kerron. Tuu mukaan, kokeile näitä treenejä. Mulla on 15 vuoden ammattilaisen kokemus. Mä oon toiminut personal trainerä useamman vuoden. Mä oon valmentanut yli 1000 yksilöä. Mulla on valtava ammattitaito ja tämän kaiken ammattitaidon mä haluan antaa sulle. Tämä appi on todella helposti käytettävissä. Sä lataat sen, katot päivän treenin. Tässä on erittäin tehokkaat opetusvideot jokaisen liikkeeseen, jossa mä opetan sulle nämä tekniikat, nämä treenit, miten sä suoritat ne ensinnäkin tehokkaasti ja ennen kaikkea turvallisesti. Tuu mukaan Better by Day-haasteeseen. Haasta itsesi. Haasta itsesi vaikka 30 päiväksi. Kokeile. Onko sinusta siihen, että 30 päivän ajan sä haastat joka päivä itseesi, että joka päivä sä edes teet jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Tuu mukaan treenaamaan meidän kanssa kovaa. Anna mä autan sua treenien suhteen. Mä teen sen intohimolla ja nähdään Better by Day -haasteen parissa. Antistress, lyö päätäsi tähän. Vittu mä oon vittu paavetta. Helpottaa. Tuttu paikka. Tuttu henkilö. Mulla ei mitään tietoa, mitä tänään tapahtuu. No, Toni sit varmaan jossain vaiheessa selittää ja näyttää. Kello 9 aamulla
enemmän tai vähemmän. Miten sä sanot more or less? Mä oisin mennä suomeksi. Ei, mutta suomeksi. Miten se suomeksi? Enemmän tai vähemmän. Enempi vähempi. Suomen kieltä. Niin, Suurin piirtein. Ainakin tällaisen suunnitelma. Se on nyt ainut suunnitelma tälle päivälle. Aletaan lämmittelemään ja siitä lähtee. Onko se nyrkkeily ollut painia vai? Tää nyrkkeily alkuun, katsotaan vähän ja mennään sitten eteenpäin. Alright. Hammat suojat tuli mukaan nyt. Aletaan lämpää. Kätinen pitää oikean käden takana, mutta mä en usko siihen, että me ollaan oikea tai vasenkätisiä, vaan me ollaan kaikki molempikätisiä, mutta meille on vaan laitettu se vitun laatikko päähän siellä koulussa jo, että sä oot oikea käteen ja sä oot vasenkäteen. Jos joku olisi valehdellut sulle, että sä oot molempikätinen vauvana, niin sä olisit molempikätinen nykyään. Mutta koska yhteiskunta haluaa tehdä meistä vittu kasveja, niin sen takia me ollaan oikea tai vasenkätisiä. Ja sit mun pitää nyt tehdä se työ ihmisille ja sanoa, että et sä oo. Että sä pystyt potkasta vasemmalle ja oikealle kirjoittaa molemmilla käsillä ihan samalla tavalla. Tää on se juttu. Eli nyt tehdään tätä kutsutaan kuutioaskeleeksi. Tää on niinku kuutioharjoitus. Eli sä otat ensin yhden askeleen joka suuntaan. Yksi, kaksi, kolme. Askelien ei tarvii olla mitään peninkulmasaapastelua, vaan tukevia se voi olla puoli senttiä se askel. Joo. Voi olla puoli senttiä. No nyt ei väärin jo muu. Tee tässä keskellä, ota yksi tämmönen kuutio tai tämmönen ruutu tästä näin. Yksi, kaksi, kolme. Ensin yksi koko kierros, kaksi koko kierros, kolme koko kierros. Muista, vein junto, Juri. Anda in quadrado, un, dois, tres. Un, dois. Pega un más espaço. Eikö me eteen oikein taakke vasen vai? Voit tehdä ihan miten haluat. Ja miten vaan? Ihan iso. Okei. Mä puhun Suomi-Portugaliin tässä vähän väliin. Älkää ihmetelkö, jos tulee välillä Portugaliin väliin. Anna mennä vaan. Okay. Yksi. Koita piirtää toi kuutio tohon noin. Kuutio ei anteeksi. Neljä. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Yksi. Kaksi. Okei. Okay. No niin, nyt kaksi askelta joka suuntaan. Kolme, kaksi, kolme. No niin, siitä se menee. Nyt katsotaan vielä, että saadaan kehon isot lihakset käyttöön. Eli mieti silleen, tämän kaikki tietää. Keittiössä, kun sä oot himassa, niin tiedätkö, kun aukee yksi vetolaatikko ja sä oot yksin himassa, sit sä teet näin. Eli sulje se laatikko perseellä, näin. Nyt se on tossa. Ei tarvi olla missään syväkyykkyasennossa. Vaan niinku, et se on vaan että sulla on niinku reiden lonkanojen tai niinku, että ne on käytössä. Ettei ne on niinku täällä ylhäällä. Vaan että ne on koko aika käytössä. Tässä pitää olla aina pieni kulma, suora kulma. Jos sä oot täällä ylhäällä, niin silloin sä oot lepotilassa, mutta sulla ei ole jousi käytössä. Vähän niinku käärme, että sun pitää olla sisäänpäin venettynä, että sä voit avata. Joo. Eli tee nyt sama homma silleen, että sä lisäät tämän yksityiskohdan tuohon. Ja kädet aina silleen, että ne ei ole samassa linjassa, eikä hartiat missään tapauksessa samassa linjassa. Vaan että sulla on toinen olkapää edes, toinen olkapää takana.
Onko mun vasen nyt edessä? Joo, vasen edessä nyt aina nyt vielä, kun tehdään tätä niin kuin yhdelle puolelle vielä. Ja sitten se takakantapää pikkasen nostettuna. Ai taka, jep. Ihan vähän. Ja paino keskellä. Älä oo edessä, äläkä liian takana. Paino keskellä. Ja. Mieti silleen, että sulla on 20 kilon kivekset, mitkä pitää sua tässä. Gotcha. Anna mennä vaan. Alaspäin. Just. Avaa vaan sun beissiä, sulla on jalkaa siihen, pidä vaan hyvin auki. Vielä leveämpi vai? Niin, joo. Okei. Okay. Just, vielä. Vielä? Joo. Sitä on helpompi pienentää kuin avata. Okei. Okay. Just. Koita pysyä siellä alhaalla, ei liian, just. Huomaatko, kuin kiinni sun jalat on jo, just. Eli pitää vaan enemmän auki, koska silloin sulla on vapautta liikkua tässä vähän enemmän. Jos sä oot täällä, niin tästä on iso työ päästä tänne, ja se on hidasta. Kun sitten taas et tästä vähän eteenpäin. Okei. Okay. Soi. Hyvä homma. No niin, nyt aletaan käyttää hartioita vähän. Eli kun sä heität etukäden, niin muista aina, että ihmiset kuvittelee, että kun nyrkkeillä, että käsi on puristettuna siellä hanskan sisällä, mutta sen pitää olla auki. Sulla pitää olla lihakset löysänä, että ne on nopeat. Mm-hmm. Eli jos sä oot näin, niin eihän se lähde nopeasti. Eli koita olla aina rentona, älä puristi, koita, että naama pysyy rentona. Kädet on auki, ne on auki siellä hanskassa. Ja sit kun sä pääset siihen koko pituuteen, niin sit sä puristat. Vast siellä. Just. Ja se lähtee paljon niinku just noin. Ja olkapää eteen. Ja mieti ihan kun se olisi niinku, että mun vanha valmentaja Mikko Lähteenpää sanoi Kaapelille joskus silloin 90-luvun alussa, että pitää sylkästä tohon olkapäähän heittää, että pitää se klimppi lähteä pois sieltä. Välikävennys, kuulitteko te jo nyt 90-luvun alussa? Te ette ollut olemassa niin, silloin. Silloin kun riisimuroissa oli rautaa. eli kelaa silleen, että sulla on niinku tää hartiaosasto rento, kädet on rentona ja sä heität, niin voit olla kädet alhaalla näin ja sä heität sen käden löysänä eteenpäin. Sit siellä, ihan siellä lopussa puristat. Mut mä haluan, että sä näet sun olkapää. Se ei voi jäädä tähän. Sen pitää mennä tonne. Okei? Okay? Ja sitkin. Eli mun olkapää saa mennä irti. Joo. Saa mennä irti. Pitää mennä. Koska silloin sulla on myös suojaus tässä näin. Laita just noin. Mä voin lyödä sua samalla, niin mä en osu tonne. Tää on ehkä semmonen vaikeampi juttu, mitä pitää pohjastaa lihasmuistista. Mun soppaa tähän. Joo. Et se saa irti. Se on vaan olkapää mobilisaatio. Joo. Pitää vaan tehdä vaan erilaisia mobilisaatioliikkeitä niin ja avata. Siihenkin löytyy vehkeet ja välineet. Eli nyt. Kävele näin, kädet alhaalla, 1, 2, pysähdy, heitä se olkapää eteen samalla, että sä kierrät sitä takajalkaa ja sille, että se sun kantapää pysyy linjassa sun kehon kanssa. Jos se kantapää menee yli, niin sä alat kaatua. Aha. Ja silloin tulee energia tyhjenee. Sä haluat, että kaikki liike-energia tulee eteenpäin, eikä silleen, että se lähtee tonne sivuun. Ja sen takia ne kädet pitää mennä, molemmilla käsillä on oma puoli. Tää käsi pysyy tällä puolella ja tää käsi pysyy tällä puolella. Näin. Niitten ei pidä mennä ristiin. Ellei mä näytän uudestaan, mulla meni ohi tää äsken. Aha. Eli mä en lyö tonne ikinä. Ei. Tonne, se on tonne. Ennen aikaa meille opetettiin, että pitää lyödä silleen, että saa sitä kiertoa. Mut se tekee sulle huonoja tommosia tilanteita. Niin, lihasmuisti kehittyy väärin. Meidän pitää pystyä saada se koko ojennus rennoksi ja silleen, koska ei sun pää ole kahdessa paikkaa. Vaikka sä olisit kuinka nopea, niin se on silti aina yhdessä paikassa. Eli mieluummin mä
vähän niin kuin futiksessa, niin mä syötän pallon eteen sulle, että sä juokset sinne palloon, kun et laitan sinne, missä sä oot. Silloinhan sä oot jo poistunut sieltä. Se on tietynlaisia semmosia mentaalijuttuja, mitkä pitää oppia siinä ymmärrän. Prosessin mukana. Eli nyt vaan kävelet, askel, askel, kierto, heitä. Vaan askel, eteenpäin. Askel, kierto ja heitä se olkapää eteen. Heilläks mä kädenkin? Heitä koko paino eteen, mutta sille ettei sun leuka mene sun polven yli. Sen takia se beissi pitää olla avoin, koska nyt kato, nyt mulla on polvi kaukana. Jos mä oon tässä, niin mä kaadun tonne ymmärrän, eteen. Ymmärrän, koska ja, tästä mä jep. Just. Eli mieti silleen, että aina niinku paljon painoa tälle jalalle. Koska silloin sä pysyt keskellä. Jos sä meet eteen, niin silloin, silloin sä kaadut. Tai menetät, et kaadu, mutta menetät tasapaino. Okei. Okay. Askel, askel, pysähdy just noin. Ja enemmän painoa taakse. Enemmän täällä. Joo, niin kuin, ja tää jalka, niin koko metatorso maahan ja vähän polvea alaspäin. Nyt kiersit vähän liikaa jo. Tässä on hyvä, nyt alas. Näin, no niin, se on siinä. Eli kato, jos mä menen eteen, pysähdyin, mä en mene tonne eteen, vaan mä kierryn tässä paikalla. Mä kierrän tämän puolen kehosta tonne. Mä voin vetää mun olkapään taakse, jotta mä saan sillä työnnettyä. Jos mä vedän tätä taakse, niin tää menee eteen. Kato. Jos mä teen toisinpäin, niin tapahtuu toisinpäin. Mut silloin, jos mä vedän liikaa, niin yleensä mä avaan tämän puolen sitten, joka ei välttämättä ole hyvä juttu, mut tää on uhkapeli. Me leikitään tulella ja kaikki polttaa itsensä. Kaksi askelta pysähdy ja tee kierto. Just. Ja koita just tonne, että sä saat ton polven menee alas, niin se takaa, että sä pysyt siinä keskellä. Noin, just. Ja tää toinen käsi tulee tähän eteen. Just. Vai se ingrassa maiska. Ja kaikki varpaat ja just tää koko metatorso maassa. Kun mä oon täällä, just. Mä oon pitkällä. Miten mun kuuluu palauttaa tää, koska nyt mä tein jotain tällaisia tipitapia askeleja. Miten mä palautan se täältä? Samalla nopeudella, samalla elastisuudella, samalla liikkeellä. Niin samalla liikkeellä, mä tuun, en mä jää sinne, vaan mä palautan saman tien. Totta kai on erilaisia lyöntejä, että jos mä haluan lyönnä silleen, että sua sattuu varmasti, niin mä jätän sen käden sinne. Pitää ottaa sielusta kiinni niin sanotusti. Niin kuin pah! Ja mä työnnän. Mä voin kiertää, pistää nopeasti, kevyemmin. Mä voin lyödä koko lonkalla, mä voin lyödä pelkällä olkapäällä. Jos mä haluan lyödä monta kertaa nopeasti, niin sit mä lyön pelkällä olkapäällä. Jos mä haluan lyödä vahvasti, niin mä jätän sen käden sinne ja työnnä sua taaksepäin. Eli se impakti on silloin kovempi. Mun pitää aina miettiä, että mä haluan lyödä susta läpi, en tohon missä sä oot. Jos mä haluan lyödä sua leukaa, niin mä haluan, että mun käsi menee tonne asti. Niin kuin. Että mä saan siihen sitä liike-energiaa mahdollisimman paljon, eli tuhovoimaa. Yksi, kaksi, just. Ja enemmän painoa vaan takajalaan. Ja mä huomasin irtos, mä olin epätasapaino, mä huomasin heti. Mut se on kaikilla, se on kaikilla. Ja nyt tee se sama homma, niin mä vaikeutan sitä vähän, tee vaan. Hyvä, nyt oli jo parempi. Vittu. Se alkaa löytyä se keskipiste. Kyllä mä joo, jatka vaan. Kyllä se tulee. Mitä enemmän ne on kaukana toisistaan, että ne ei ole samalla viivalla, niin sitä parempi sulla on tää base. Eli sä vaan, kun sä tunnet, että näin, niin meet vaan vähän alaspäin. Noin, huomaat. Laita pikkasen sivulle sitä oikeita alkaa. Pikkasen vielä. Noin. No niin nyt, huomaat. Yep. Ihan eri juttu. Mm-hmm. Just. Ja vaan ylivenytys sille olkapäälle. Kosketa mua tänne. Nyt, sieltä. Just. Näet sä?
näyttää, että sä et yletä tänne. Mutta kun sä teet kaiken oikein, niin sä yletät. Eli toi näyttää siltä, että en mä täältä sitä osu, mut osuu. Hyvä homma. Laitetaan hanskaa päälle. Helppo laji, ei mitään hätä. Twins voi alkaa sponssaa meitä jossain vai? Twins Finland, where are you? Tai nahkasakke, täytyy laittaa kundeille sinne vähän viesti. Ota luo, ota luo. Yrität osua meihin ihan normaalisti, miten vaan haluat. Noin just vaikka suorilta tai koukuilta tai miten. Tai lyöt vaikka suoriin nyt vaan alkuun. Niin, me ei saada lyödä sua takas. Saat yrittää lyödä meitä. Ja reilu diin. Siis ihan mihin vaan. Joo. Ihan mihin vaan. Mä yritän vaan pitää stanssit ja liikkuu mukana. Niin, sä liikut ja yrität hakea sitä etäisyyttä, mistä sä pääsisit osuu. Rintaa, olkapäihin, vatsaa, päähän. Mihin vaan? Sun tulee olemaan hyvin vaikea osua ihmistä, joka ymmärtää pikkasenkin, niin kuin miten tää homma toimii. Koska nyrkkeilyssähän me yleensä käsitetään aina, että siinä lyödään ihmistä. Eiks niin? Ja että se on se hanska, jolla lyödään. Mutta ne, ketkä ymmärtää lajista enemmän, niin tietää, että kaikki on niin kuin jalkatyöskentely. Ja että se hanska, niin se on koko hanska. Sen voi avata, sillä voi pitää kiinni, sillä voi tukahduttaa, sillä voi painaa, sillä voi tehdä vaikka mitä. Että se ei ole vaan sitä, että lyödään niillä rystysillä toista päähän ja sitten sitä rataa. Sen takia sitä kutsutaankin niin kuin noble arts. Sen takia siinä on se niin kuin juttu. Mut aloita rennosti, älä yritä käyttää liikaa voimaa, just ettei venähdä mikään paikka ja silleen ihan meet omalla rytmillä niinku, mut sit niinku yrität osua ja juuri liikkuu ja se on sulle vaikee niinku maali, johon osua. Se ei saa lyödä sua takas vielä. Ja sä yrität osua meihin, oot vaikka minuutin sen kanssa, minuutti mun kanssa, sit huilaat vähän ja näin mennään. Aina ennen aletaan treenaa, niin kosketa, laita hanska eteen, kosketa niinku hyvän urheilumielen merkiksi. Ja... Eli non puoi battere di volta in, ta? Mas marca, per tu manter uma idea boa per ti. Quando tem um momento de marca, afasta, e tenta abafar bastante. Luva em cima, quebra ritmo dele com finta, porque ele vai obedecer. Action. Isso. Adianta, não fica perto. Estica braço pra ele não. Ele, mal dele pesa, então tu tem que abafar mais antes que normalmente. Isso. Adianta a movimentação, Yuri. Isso. Vez em quando entra amarra ele. Vez em quando, não olha pra mim, vez em quando entra amarra ele, não deixa tipo, chega pra esgrimar. Quando ele puxa mal de volta, principalmente mal de trás, já entra. É isso aí. Dois segundos, não fica parado. Movimenta, lateral. Volta pra cá. Aí, ó. Sai. Isso. Mantém ele no meio ali. Vai no outside. Estica. Afasta. Não fica perto ali. Tu não quer que ele te acerta nenhuma vez. Sempre abafa. Estica as luvas. Mexe. Já sai. Aí. Adianta. Sai. Lateral. Finta. Isso. Estica a barra. Barra de mão de trás. Barra de mão de trás, isso. Barra de mão de trás, isso. Kaksi tsekka. No cruzado entra pra dentro, abafa. Mexe. Ele não pode chegar ali. Não deixa ele te tocar, afasta já. Tempo.
Abafa mais, movimenta mais antes, tá um pouco atrasado. Isso. Troca a barra. Troca a barra pra tu poder abrir o cotovelo. Isso. Amarra, amarra. Isso. Sai pra fora. Isso. Mão direita lá. Mexe cabeça, mexe cabeça, mexe cabeça. Silmä auki, Timo, koko aika. Hyvä. Tempo, respire. Aika. Kyllä hengittää syvä. Kipu on rehellisin tunnetila, mitä löytyy. Sitä tulee olemaan paljon vielä. Kivekset pitää osa.
We'll be right back.
Jee, nyt on nyrkkelyt nyrkkeilty. Meni ihan kivasti, mä opin todella nopeasti asioita siinä ja varsinkin kun katsoin vähän sen klippin jälkeenpäin, samalla tavalla kuin mun omissa puodaustreeneissä. Ja sitten mä suosittelen, että kun treenaatte, on sama laji kuin laji, tai vittu vaikka just vaikka nussitte tai muija ja haluat oppia kehittyä paremmaksi, niin katsokaa niitä klippejä sen tekemistä videolta jälkeenpäin. Sä katsot, miten se itse toimii ja sä voit korjata niitä sun liikekulmia, liikepituuksia. Asioita. Eli katsomalla omaa toimintaa kehittyy tosi paljon ja mä opin tosi paljon, kun mä katson omaa nyrkkeilyjuttuja. Mä huomasin, että hei, tossa pitäisi olla käsi korkeammalla ja tasapaino ja kaikkea tällaista. Oli kivaa, oli haastavaa. Mun keho meni ihan piippuun shokkitilaan jopa ja mennessä laattaa lentää, kun keho oli niin shokissa kuin muut. No niin, jatkuu ja lisää, Timo. No niin, uusi kierros. Piiputettu ja se oli tarkoitus, että muutama tälli annetaan mulle. Piiputetaan kroppa. Ja yritän antaa sellaista periksantamattomuuden tunnetta ja väsymyksestä ylitsepääsemäisen tunnetta. Onnistuttiin, siinä on kivaa, opin paljon. En kuitenkaan voi sanoa, että toi millään tasolla olisi niin mielenkiintoista ja intohimollista kuin joku kehonrakennus mulle. Se on mun intohimo, mä rakastan työskennellä, mä rakastan valmentaa siinä, mä rakastan opettaa ihmisiä siinä, mä tykkään sitä seurata, katsoa. Joka tuntuu tosi pahalle kyllä, kun itse ei sitä voi nyt toteuttaa ja katsoa sitä väliä, kun muut saa sitä tehdä ja näin, niin se tietysti sattuu tosi pahasti, mutta elämän valintoja. Ja nyt kokeillaan vähän näitä juttuja, jos näistä saisi uutta inspiraatio elämään ja näitä pystyisi sitten yhdistämään omiin salitreeneihin. Että kyllä mä painoilla tulen treenaamaan, vaikka nyt ole treenannutkaan viikkoihin, niin sitten vaikuttaa saada rutiineihin noin. Ja pitää lihasmassaa ja pitää voimaa jokseenkin yllä ja samalla sitten kamppailuhommia tekee vähän. Toni oli sitä mieltä, että tuo nyrkkeily olisi kyllä mun juttu, että siihen mulla oli jotain niin kuin, en mä sano lahjoja, mutta jotain niin kuin semmoista hyvää pohjaa. Kumminkin mä osan kontrolloida kehoa, mieltä ja asioita, niin niitä mä pystyn hyötykäyttämään, tätä mun massaa pystyn hyötykäyttämään, voimantuotto pystyn hyötykäyttämään tietyissä asioissa, että idea tässä nyt vähän niin kuin olisi, että jotain show-ottelua, ettei mitään varsinaista nyrkkeliä vastaan, vaan jotain ehkä tuommoista. Täällä on semmosia influencer-otteluita, jotka on tosi isossa huudossa, ne on tosi kovassa boomissa, siellä liikkuu jopa tosi isoja rahoja, paljon isompia rahoja, mitä oikeassa nyrkkeilyssä liikkuu, että jengi haluaa näkyä, että kun pitu TikTokkaajat ja YouTubeajat ja kehonrakentajat tappelee keskenään, siitä on tullut täällä boomi-juttuja. Niissä rikkuu tosi isoja rahoja ja siinä olisi ehkä mahdollista saada jalka oven väliin ja käydä semmoisessa tienaamassa vähän rahaa ja saada isoa näkyvyyttä sun muuta. Et siihen on ihmisiä ja välikäsiä ja kontakteja tuolla kuulemma, jotka voisi sitä tehdä. Mutta ei mitään semmoisia isompia päätöksiä, mutta on semmoinen kaukainen visio, mitä ehkä voisi puolen vuoden päästä katsoa sitten toteutettavaksi. Mutta asia kerrallaan, että tästä pitäisi nauttia, tästä pitäisi saada kiksejä intohimoisesti tehdä tätä hommaa. Se nyt ei ole vielä ehkä mitenkään intohimona. Muuta kuin mä tykkään treenata, mä tykkään haastaa mun kehoa ja mieltä. Et, niin kuin, mä tykkään urheilla. Mä tykkään ottaa vaikka polkupyörää ja lähteä johonkin vuoren päälle urheilemaan ja piiputtaa itteni ja taistella ja näin. Se on mahtavaa ja tuntea sun kehoksen väsyä ja näin. Et se, mä tykkään siitä. Mut sitten siinä on se ero, että onko se suuri intohimo. Mitä sä oot vaikka työskennellyt viimeiset 15 vuotta ja omistanut sun elämässä, kohdistanut elämässä siihen. Niin kuin, että siinä on se ero. Harva ihminen voi ikinä kuvitella, että tietää se jotain, miltä tuntuu tavallaan meikäläisen tavallaan luopua tuollaisesta kehonrakennusjutusta. Koska aika harva ihminen on omistanut elämästään 15 vuotta tai 10 vuotta vaikka edes jollekin aatteelle ja kehittänyt itseään työskennellyt sen asian kanssa. Et monilla on intohimoja, monet tykkää pelaa jääkiekkoa pesistä tai mitä ikinä käydä ratsastamassa, mutta se, että se on tollainen intohimo, sä teet sitä niin eri tavalla, niin kuin mä sanoin, että treenaaminen, nyrkkeily, kaikki nämä onkin siistiä juttuja, mutta sieltä puuttuu se suuri palava intohimo. Mutta ehkä sellainen voi syntyä. En tiedä. Tää on uusi new chapter. Which title I have not written yet. Niin kuin, että tämä on uusi kirja, uusi kappale, missä ei ole edes otsikkoa vielä. Mä voin sen nyt itse kirjoittaa ja lähteä niin kuin tekemään uusia juttuja ja katsotaan, miten tämä menee. Voi mennä ihan vituiksi,
Voi olla, että tästä tulee jotain suurempaa. Mutta Tonin kanssa on kiva. Eli mä en tekisi tätä, jos ei Toni olisi tässä. Et Toni on se iso merkittävin osa jopa siinä, että jos Tonin laji olisi sulkapallo, niin mä varmaan pelaisin sulkapalloa. Tää sama oli itse asiassa, kun mä halusin kokeilla vähän voimannostoa ja mulla oli Edward Canyon silloin terkkuja Edulle, jos sattuisi näkee tämän, niin sen ihmisen takia mä halusin tehdä sitä voimannostoa ja luopua podauksesta hetkeksi aikaa. Toki se on tosi lähellä kehonrakennusta, niin kuin iso paino, niska ja tälle, mutta kehonrakennuksen ja voimannoston ero on yhtä suuri kuin hiihdon ja mäkihypyn. Tietämättömän ulkopuolisen ihmisen silmissä se näyttää samalle, että teillä on sukset jalassa ja teillä on lunta siellä, no sulla on tangossa painoissa, nostat sen, mikä ero tuossa on, mutta se on täysin eri laji. Niin silloin mä voimannostoa halusin ja tykkäsin rakkaan tehdä silloin, kun Edu oli siinä. Mä innostuin, mä tykkäsin kuunnella olla sen ihmisen kanssa siinä porukassa, porukka oli hyvä se kanto. Että se oli mahtavaa. Se olisi, jos niiden laji olisi ollut taas sulkapallo, niin mä sitten sulkapalloa. Jos se olisi ollut frisbeegolfi, niin sit mä olisin varmaan ostanut jotain pinkkejä stringejä ja alkanut vetää frisbeegolfia. I don't fucking know. Mut pointtina vaan tässä on se, että mä tykkään Tonin kanssa työskennellä, se on mahtava ihminen. Mulla on suuri kunnioitus sitä ihmistä kohtaan. Mä opin sen kanssa sieltä paljon kaikkea. Mulla on turvallista, kiva olla sen luona. Mä oon avautunut mun henkilökohtaisista ongelmista hänelle ja hän auttaa ja tsemppaa. Ja se on tosi mahtava ihminen toi Toni. Et laittakaa Tonin seurantaa. Mä, siis se on ihan huikea ihminen. Mutta ei nyt enempää sitä lähdetä ylistää jumalatasolle tässä. Mutta nyt me vähän levätään tässä hotlalla, me käytiin safkaa tuossa piikkossa vähän snacksia. Sen varmaan poltetaan paukut, tuossa ranta tuossa vieressä, käydään varmaan uimassa vähän maartuttamassa itseämme paukuissa ja vähän rakennellaan työjuttuja tuossa parikymmentä minuuttia ennen kuin lähdetään sinne ja sitten Toni varmaan tavataan ja ehkä jotain sieniä napsitaan sitten seuraavaksi, en tiedä, maartutaan. Ja huomenna me tehdään Better by Day kuvauksia lisää, eli siitä mä oon, se on kiva juttu, että mä saan tehdä sitä Better by Day. Se on vitun kova juttu. Me ollaan rakennettu sitä, me ollaan tehty sitä hitaasti ja hartaasti tässä nyt kuitenkin. Ollaan mietitty kaikki ongelmajuttuja, mistä asiakkaat haluaisiin olevan ja ratkottu niitä. Eli me ollaan hätäilty sen kanssa, me ollaan otettu taukoa, mietitty, katsottu vähän pidempään sitä pakettia. Okei, lähdetään miettimään tällä. Me ollaan kehitetty sitä ja siinä mä saan haastaa itseni valmentajana sekä mä saan antaa tätä mun kehonrakennustietotaitoa ja tätä. Mä oon ollut myöskin koulutettu hieromaan, hoitanut ihmisiä, mobilisoinut heitä 3 vuotta urheilijoita. Mä saan käyttää sitä ammattitaitoa. Mä saan käyttää ammattitaitoa, jota mä tuun saamaan Tonilta, niin kuin kardion, mielenvahvuuden, sun mun yleiskunnan kehittämisen suhteen. Kaikkea tätä mun tietotaitoa mä saan antaa ja tehdä. Toi Better by Day on semmonen niin kuin uusi pieni innostuksen kohde, missä mä saan tehdä tätä mun intohimoa ja antaa teille mun tietotaitoa ja vahva suositus, että jos sua kiinnostaa vähänkin treenit, että haluat oppia, niin se on semmoinen, mihin sä haluat tulla mukaan. Ja hei, sä voit kokeilla sitä myöskin ilmaiseksi, mutta ei sen pidempi mainostus puhu, siitä nyt me käydään polttaa paukut, tehdään parikymmentä minuuttia hommia, levätään, sitten me mennään uimaan tuohon erittäin kuumalle rannalle. Ai, löydettiin ranta. On kuuma. Höntsää. Ja oli kyllä aika virkistävä veri. Aallot oli hurjat kyllä. Nyt tässä kuuntelee kovasti tätä meidän kieltä, niin ugala bugala öglö öglö. Chika chika. Mä tykkään trolla jengiä, nyt jengi aika kuuntelee mun kieltä, suomen kieltä. Mä saan öglö öglö. Ugala bugala. Mä sekoitan pakkaa vitusta. Oh yeah. That's awesome.